Rahaa, jonka saamme ottaessamme lainan, kutsutaan peruspääomaksi. Takaisinmaksuksi ei kuitenkaan riitä, että palautamme pankille peruspääoman suuruisen summan. Kaikki pankkilainat noudattavat samaa periaatetta siitä, että peruspääoman lisäksi velallisen on maksettava korkoa. Pankit luovat luotonlaajennusprosessin avulla peruspääomaa, mutta mistä korko syntyy? Sitä ei ole kukaan luonut järjestelmään. Velan määrä on siis itse asiassa suurempi kuin olemassa olevan rahan määrä. Silti velallisen on maksettava sitä pankille. Luotu raha liikkuu järjestelmässämme erilaisissa velkaringeissä. Maanviljelijä velkaringistä 1 ottaa pankkilainan voidakseen maksaa mekaanikolle traktorinsa korjaamisesta. Mekaanikko ostaa palkaksi saamillaan rahoilla paikallisesta leipomosta pullaa. Leipuri puolestaan tarvitsee lisää vehnää ja ostaa sitä maanviljelijältä, joka nyt saamillaan rahoilla maksaa traktorin korjausta varten otetun lainansa takaisin pankille. Maanviljelijällä on kuitenkin ongelma, sillä hänen on maksettava myös korkoa ja siihen hänen rahansa eivät riitä. Hänen on löydettävä lisää rahaa toisesta ringistä, muuten hän menettää omaisuutensa pankille. Maanviljelijä myy maatilamatkailupalveluja turistille velkaringistä 2, jonka ansiosta hän pystyy maksamaan myös lainansa korot. Nyt kuitenkin rinkiin 2 on muodostunut vaje ja ongelma, sillä turistilla on autolaina. Rinki 2 tarvitsee lisää rahaa jostain toisesta samankaltaisesta velkaringistä. Kaikkeen rahaan liittyy korko-osuus, joten koskaan ei tule olemaan tarpeeksi rahaa kaikkien velkojen maksamiseen. Sen takia joidenkin on pakko mennä konkurssiin tai luovuttaa omaisuutensa pankille. Velalla on keskeinen rooli nykyisessä loputtoman talouskasvun mallissa. Uutta velkaa täytyy aina ottaa, jotta vanhat velat korkoineen pystytään maksamaan takaisin. Tämä aiheuttaa valtiolle, yrityksille ja kansalaisille suuren paineen kilpailla ja saada aikaan talouskasvua. Taloudessa on olemassa eräänlainen jatkuva puutostila, jonka takia konkurssit ovat väistämättömiä. Tätä voisi verrata musiikkileikkiin, jossa musiikin loputtua jokaisen on etsittävä itselleen tuoli, mutta tuoleja on aina vähemmän kuin leikkijöitä. Yksityisen ja julkisen sektorin jatkuva velkaantuminen ja korkomenojen kasvu aiheuttaa enenevässä määrin konkursseja. On olennaista ymmärtää, että ongelman ydin ei ole pelkästään ylikulutus. Nykyinen rahajärjestelmä lisää velkaantumista ja maksuvaikeuksia johtuen sen rakenteellisista ongelmista. Se on sellainen peli, jossa joku aina putoo pois. Että johonkin aina se jää se velka. Tuntuu, että se velka niin kiertää maailmaa ja rysähtää aina maa toisen jälkeen. Nyt oli Kreikka, Latvia, Irlanti, Etelä-Euroopan maat. Talousjärjestelmät jaetaan yleensä 2 kategoriaan: markkinatalouteen ja suunnitelmatalouteen. Suomessa, kuten muuallakin maailmassa, vallitsee globaali markkinatalous. Sen keskeisiä käsitteitä ovat kysyntä ja tarjonta, joiden perusteella hyödykkeiden hinnat määräytyvät, ainakin teoriassa. Käytössämme olevaa markkinatalouden mallia voidaan kutsua säännellyksi kapitalismiksi. Siinä omaisuus ja tuotantovälineet ovat yksityisessä omistuksessa. Kapitalismi pyrkii pääoman kasvattamiseen ja omistuksen keskittämiseen. Kaiken toiminnan ja päätöksenteon motiivina on taloudellisen voiton kasvattaminen. Aikaisemmin meillä oli 1900-luvulla eri vaiheissa, niin esimerkiksi Suomessa oli monia eri omistamisen muotoja. Että ei ollut pelkästään niin, että kapitalistit voittaa tavoittelevat yritykset on muuttanut muotoa ja niistä on tullut niin lyhytjänteisempiä ja vaaditaan niin osakkeenomistajille nopeampia voittoja, isompia voittoja ja niin edelleen. Vaan on tapahtunut myös se, että meillä on vain yhdenlaista omistusta olemassa. Että Suomessa oli paljon osuuskuntia, siis kooperatiiveja. Suomessa oli myös valtio-omisteisia yrityksiä, joita hallinnoitiin ainakin epäsuorasti tai välillisesti niin kuin demokratian pelisääntöjen mukaan. Ja sen lisäksi oli koko joukko niin kuin, sellaista
yritystoimintaa, joka oli niin kuin hyvin ankkuroitunut johonkin tiettyyn paikkaan. Että oli kaiken maailman patruunoita, jotka kaikista autoritäärisyydestä huolimatta myös piti ihmisten hyvinvoinnista huolta niin kuin sillä paikkakunnalla tai niillä seudulla, missä ne toimi. Ja niin kuin, nämä kaikki on muuttanut muotoa ja tämän finansialisaation myötä niin ne on yhä riippuvaisempia osakemarkkinoista ja rahoitusmarkkinoista ylipäänsä. Ja silloin ne osakkeen omistajan asema on sillä tavalla korostunut, että se toiminnan logiikka on pitkälti sitä, että maksimoidaan osakkeenomistajien lyhyen aikavälin tuottoja. Kuten jo mainittiin, kapitalismissa päätöksenteon motiivina on yksinomaan taloudellisen voiton kasvattaminen. Ihmisten hyvinvointi, eettisyys ja ekologisuus jäävät monesti toissijaisiksi arvoiksi. Yrityksillä ei ole yhteiskunnallista vastuuta, he ovat vastuussa ainoastaan osakkeen omistajille. Markkinataloudessa nykyisessä mallissa niin yritykset on yhteiskunnallisesti vastuullisia, jos se tuo niille rahaa. Sehän tavallaan yrityksen tehtävä on tehdä rahaa. Ei sen tehtävä ole olla vastuullinen. Kellä se vastuu on? Yrityksen toimitusjohtaja, sille tulee yhtäkkiä sellainen moraalikohtaus, että nyt mä aion tehdä vastuullista bisnestä. Nyt loppuu tää riisto. Niin sehän saa potkut se niin kuin samalla viikolla, kun osakkeenomistajat saa kuulla, että mitä se ei tee rahaa nyt ollenkaan. Ja se koskee ihan kaikkia, ketkä on, millä tahansa tasolla onkin. Me voidaan sanoa, että jos ne yrittää tehdä jotain muuta kuin rahaa sille yritykselle, niin ne menettää sen vallan. Että nekin on tavallaan vaan ne pakotettuja pelaamaan samaa peliä. Kvartaalitalousmääritelmän mukaan toimii niin kuin neljännesvuoden periodeissa ja vaikka se horisontti olisi vähän pidempikin, että tuotekehittely vaatii kuitenkin 2 tai 3 tai 4 vuoden suunnittelua joissakin asioissa, niin osakemarkkinat kuitenkin vaikuttaa siihen niin kuin käytännön päätöksentekoon sillä tavalla, että jos se menee alaspäin, niin sitten täytyy aina tehdä jotain sellaista, mitä niin kuin markkinat odottaa. Ja markkinat usein niin tuntuu odottamaan sitä, että pannaan paljon ihmisiä pellolle ja organisoidaan uudelleen yritystä. Täytyy olla kauheasti muutosjohtamista. Ja usein se kuitenkin tarkoittaa sitä, että nekin ihmiset, jotka organisaatiossa jatkaa työntekoa, niin ei keskity sen itse asian tekemiseen, vaan ne harrastaa organisaation muutosta, joka on aika monille aika turhauttavaa ja se ei ole myöskään taloudellisesti kauhean tuottavaa toimintaa. Sitten kun sulla on tällainen kilpailuasetelma, niin se, kuka pystyy myymään tuotteensa halvimmalla, on se, kenen tuotteet menee kaupaksi. Ja se, kuka pystyy myymään tuotteensa halvimmalla, on se, kuka maksaa vähiten palkkaa, kuka vähiten huolehtii ympäristöstä, kuka vähiten huolehtii yhtään mistään. Ja tässä tavallaan kaikki maat on sen kilpailuasetelmassa, että kuka pystyy kilpaa eniten heikentämään näitä, kuka pystyy saamaan kaikista alhaisimman hinnan. Ja se ei ole mitenkään hyvä tilanne, että kaikki maailman maat yhtä aikaa yrittää jotain samaa. Maailmassa tuotetaan ruokaa yli 10 miljardille ihmiselle joka päivä, mutta silti 1/7 näkee nälkää. Miksi? Kyllä meillä olisi ruokaa kaikille tarpeeksi tälläkin hetkellä, jos se vaan jaettaisiin tasaisesti. Niin uskomatonta kuin se onkin, niin edelleen Afrikasta esimerkiksi tuodaan nälänhätäalueelta enemmän ruokaa Eurooppaan kuin sinne apuna tai tämmöisenä muuna palautetaan. Onko pullovesiyrityksillä motiivia korjata köyhien maiden vedenpuhdistusta? Onko lääkefirmoilla motiivia oikeasti parantaa sairauksia, jos rahaa tekee parhaiten sillä, että ihmiset ostavat säännöllisesti pillereitä? Velkoihin lisätään korko, koska se on pankkien tapa tehdä voittoa. Pankit ovat yrityksiä siinä missä muutkin, ja ne toimivat markkinatalouden mekanismeilla. Voiton tavoittelu johtaa siihen, että moni asia, joka pitäisi tehdä, jää tekemättä, sen sijaan moni turha asia tulee tehtyä. Entä taloudelliset mittarit, kuten bruttokansantuote? Bruttokansantuote eli BKT on yksi talouskasvun mittareista, ja suuremman BKT:n väitetään usein olevan merkki positiivisesta kehityksestä. On olemassa myös toisenlaisia mittareita. Eräs hyvinvoinnin mittari ottaa huomioon muun muassa tuloerot, rikollisuuden, onnettomuudet, avioerot, saasteet, vanhustenhoidon ja vapaaehtoistyön. Tämän GPI-mittarin mukaan lähes kaikki länsimaat ovat rappioituneet tasaisesti viimeisen 30 vuoden aikana.
nämä vanhat mittaristot alkaa olemaan rikki. Mun mielestä on todella pelottavaa esimerkiksi seurata, jos mä olisin kapitalisti, niin mua hirvittäisi se, mitä tapahtuu esimerkiksi pörssikursseille nykyään, erityisesti Yhdysvaltain pörssikursseille, jotka on hyvässä nousussa samaan aikaan, kun talous romahtaa alta täydellisesti. Siis, että mitään ei tapahdu ja työttömyys alkaa olemaan yli 20% ja niin edelleen. Pörssikurssit pärjäilee hyvin, mikä tarkoittaa siis sitä, että se on niin kuin sama kuin lentokoneessa, josta korkeusmittari on rikki. Että ei tiedetä, missä mennään. Markkinoihin nimenomaan pitäisi just olla se väline, joka kertoo, että missä mennään, mutta ne ei kerro enää, koska ne on manipuloituja ja käytännössä kertoo jostain fiktiivisestä asiasta. Suomihan on siinä mielessä niin kuin hankala tässä, että me ollaan semmoinen lintukoto. Me ollaan jossain mielessä niin kuin kauempana ja ne tulee hitaammin nämä virtaukset tänne. Me pystytään pidempään uskottelemaan, niin kuin Katainen sanoi, että tämä ei koske Suomea kuitenkaan. Ennen kuin se sitten koskee. Se on rahajärjestelmä on kaiken ytimessä. Kaikki raha luodaan velkana. Kaikki se velka pitäisi aina maksaa korkoineen. Se vaatii uutta velanottoa, että se on mahdollista, mutta se uusi velanotto tuo taas uuden koron. Ja velka kasvaa. Ja itse asiassa se rahan, olemassa olevan rahan ja olemassa olevan velan välinen erotus myös kasvaa koko ajan. Se aiheuttaa sen tarpeen. Se rahasta tulee, vaikka sitä rahan määrä koko ajan lisääntyy tavallaan, niin se rahan niukkuus pahenee. Velan suhde siihen rahan määrään. Se vaan lisääntyy ja lisääntyy. Se luo sen kiihtyvän oravan pyörän, jota kaikki on pakko polkea. Se on ihan sama, olit se yksilö, sulla on perhe, sulla on asuntolaina, et sä voi hypätä siitä pois, mitä sun asuntolainalle käy. Ja tämä rahajärjestelmän muuttaminen, ensinnäkin se pitäisi olla niin, että sitä ei oteta itsestäänselvyytenä. Lakata ajattelemasta, että no raha on rahaa, että ei sitä voi mitenkään muuttaa. Se on sellainen suuri sokea kohta meidän kulttuurissa ajatella, että rahaa voi olla vain yhdenlaista. Että jos me ei käytetä tätä nykyistä rahaa, niin sitten täytyy käyttää oravan nahkoja. Ihmiset oikeasti ajattelee näin. Se on sellainen, ihmisillä on sellainen sokeus rahaa kohtaan. Ja siitä pitäisi päästä eroon. Pitäisi todella laajasti alkaa ymmärtää niitä mekanismeja, joilla raha nykyisin luodaan. Ja pitäisi alkaa keskustelemaan, että voisiko olla jotain vaihtoehtoisia mekanismeja, joilla se raha tulisi luoda sen sijaan. Käytännössä sitten, jos mennään nyt tuohon isoon saliin, missä ne päätökset tehdään, niin siellä on sitten se 199 äänestäjää, koska puhemies on istumassa siellä ylhäällä. Ja 199 äänestäjää, joiden tehtävä on äänestää oman tuntonsa mukaan ja oman parhaan kykynsä mukaan. Mutta näinhän ei tietenkään tapahdu, vaan puoluekuri, ryhmäkuri on saatu tässä maassa aikaiseksi. En tiedä, kuinka pitkään se on ollut, koska en politiikan tutkija ole, että onko se ollut iät ja ajat vai ei, mutta käytännössähän täällä ei oikeastaan yhtään ryhmäkurista vapaita päätöksiä juurikaan synny. Asiat päätetään niin kuin jossakin muualla kuin tuossa isossa salissa ja harvoin käy niinkään, että niitä varsinaisesti siellä ryhmäkokouksissa oikeasti käsitellään, eli käytännössä ne tulee käskyttämällä sitten. Kuinka Suomea sitten varsinaisesti johtaa? Missä se todellinen valta on? Mä oon nyt ollut 3,5 vuotta tässä talossa ja en mä tiedä vastausta tuohon. Meidän aikanamme rahamarkkinoilla on kenties enemmän valtaa kuin koskaan. Se on kuitenkin yhä enemmän poliittisen ja demokraattisen päätöksenteon ulkopuolella. We have witnessed, I would say, for the last 30 years, a reversal of the ideological dominance. And the 80s are marked, I would say, by let the economy works on its own. Let's deregulate the market. Don't intervene in the market. And then the political power disappeared in the economic sphere. In this way, the allocation of capital in the economy is only decided by market players. In this way, only market players decides who should work, who should be sacked, how the economy should work. There shouldn't be any intervention of the state in the economic affairs. Talous ei ole poliittista. Talous on määritelty politiikan ulkopuolelle. Mutta tietenkin, jos on vähänkään yleisempi politiikan käsite taustalla, niin ymmärtää, että se on tavallaan niin kuin retorinen siirto
siirtää jotkut asiat pois yhteisen ja demokraattisen käsittelyn piiristä. Jos katsoo sitä historiaa, miten se kaikki meni, niin Nixonin hallituksen päätös silloin irrottaa kulta dollarista, siinä oli suora kytkös Bretton Woods-kaudella, niin liittyy